Jäämeri sulaa vauhdilla. Sulameri sitoo lämpöä noin 8 kertaa paremmin kuin jäätikkö. Sulaminen korostaa entisestään Petsamon palautuksen merkitystä koko Suomelle, erityisesti Lapille. Tiedetäänkö Suomessa, että Kiina, Japani, Etelä-Korea ja Yhdysvallat ovat useaan kertaan ilmoittaneet olevansa valmiit avustamaan, jos Suomi rakentaa Jäämerelle rautatieyhteyden? Tämä voidaan toteuttaa myös Norjan Laxelvin tai Altan konttisatamissa tai Varanginvuonon tai Tenonvuonon satamissa. Petsamon palautus ja sen sataman käyttäminen konttiliikenteessä yksinkertaistaa, eikä aiheuta erittäin suurta Norjan riippuvuutta. Euroopan ja Aasian välinen konttiliikenne alkaa kulkea Jäämerellä kesäkausina. Esimerkiksi Kiinasta on Jäämeren kautta noin 3 viikkoa lyhyempi ja riskittömämpi reitti kuin Suetsin kanavan kautta kulkeva liikenne, jota myöten nyt kulkee noin 10% globaalista meriliikenteestä. Petsamossa olevista tai perustettavista konttisatamista Eurooppa-Aasia-liikenne kulkee rautateitse Etelä-Suomeen, mistä se voi edetä Keski-Eurooppaan joko suhteellisen pienillä konttilaivoilla tai rautateitse Helsinki-Tallinnilla tunnelia myöten. Tallinnasta rakennetaan nopea rautatie Berliiniin täysin riippumatta siitä, mitä Suomi tekee tai jättää tekemättä. Karjalan Kuvalehdessä 01.2015 kerroimme siitä, miten Venäjän federaatiota kohtaa ikiroudan eli permafrostin sulaminen. Se johtaa mutaskenaarioon, mikä osaltaan heikentää maan mahdollisuuksia. Toinen tekijä on se, että federaation odotetaan taloudellisesti luhistuvan 2 vuoden kuluessa, mikä uhka on otettava huomioon. Kerrotaan, että presidentti Mauno Koiviston luona kävi useamman kerran konttiyhtiöiden edustajia. Koivisto oli aina kaivannut laatikostaan kartan, josta hän oli osoittanut Pietarin Murmanskin rataa ja sanoi, että kontit kulkevat tätä reittiä. Koivistolle kerrottiin, että Venäjän mafia varastaa konttien tavarasta 10-20%, minkä vuoksi sitä rataa ei voida käyttää. Lisäksi rataa ei vedä riittävästi, jotta koko liikennettä edes voitaisiin siirtää radalle. Presidentti Tarja Halonen ei ottanut edustajia lainkaan vastaan, eikä hänen aikanaan Suomi osallistunut yhteenkään Jäämeren hankekokoukseen. Eivätkä myöskään lehtimiehet osallistuneet kokouksiin. Myöhemmin on selvinnyt, että Halonen kielsi media osallistumasta. Kerroimme toukokuussa 2016, että Kiina valloittaa Venäjän Siperian yrityksillään. 300 000 kiinalaista yritystä on sovittu laitettavaksi Siperiaan, joten Kiina valloittaa sen. Lisäksi se haluaa sopivassa tilaisuudessa Mantsuurian takaisin. Mitä Suomelle merkitsee se, kun kiinalaiset ja muut aasialaiset ovat valmiita avustamaan Jäämeren rantojen rakentamisessa? Se merkitsee arviolta 300-400 000 työpaikkaa ja niiden syntymistä Suomeen. Miksi? Aasialaiset yritykset perustavat Euroopan unionin tullirajojen sisäpuolelle yrityksiä pääasiassa Lappiin, jolloin niitä jäävät verraten suuret tullit ja rahdit kokonaan pois. Ketkä ovat ne politiikot, jotka estävät tällaisen kehityksen Suomessa? Syyttävä sormi osoittaa keskustaa ja sosiaalidemokraatteja. Nyt kuvitellaan, että puolueideologialla hoidetaan myös kauppasuhteita. Niitä ei hoideta puolueideologialla, vaan Suomen eduskuntaan tarvitaan Euroopan ja Aasian kaupan asiantuntijoita. Suomessa työttömyys kasvaa ja talous menee alaspäin niin kauan kuin Suomessa asioista päättävät niitä ymmärtämättömät henkilöt. Poliittinen vaihto on siten heti tarpeen. Jäämerestä ja Suomen asemasta Jäämeren bisneksessä lisää Karjalan Kuvalehdessä 04/2016, joka julkaistaan 4. joulukuuta 2016. Kiitos kun kuuntelit.